Se on morjes. Nyt ollaankin tässä tallin puolella ja mä pääsin näyttämään teille mun uusinta hankintaa. Eli tuossa joulun välipäivinä kävi aikamoinen flaksi ja onnistui hankkimaan tällaisen projektiaihion. Tämä on tällainen 200-kuutioinen mönkkäri. Täällä on vaan sellainen pikku probleema, että tuosta toi startin sähkömoottori pyörii kyllä, mutta se ei ihan joka kerta ota kiinni siihen tuohon vauhtipyörään. Eli sieltä on tää, tilasin tähän tällaisen mönkijän startin vapaakytkimen. Eli nyt meidän pitää ottaa toi startti tuolta pois ja vauhtipyörä irti. Sitä varten joutui hommaamaan tällaisen ulosvetäjäsarjan. Mitkään ulosvetäjät, mitä mulla oli, niin ei sattunut tohon vauhtipyörään. Niin päästään vähän tutkailemaan. Mutta ihan ensimmäisenä mä nykäsen ton vauhtipyörän irti. Se oli tästä näin ja olikohan se tämä. Tällä se taisi lähteä. Eli mä aikaisemmin koitin tällaisella kolmijalkaisella ulosvetäjällä sitä nykästä, mutta se ei tää etämalli ei pelannut, joten toi pois ja tämä tähän näin. Noin. Sitten vähän se porssia ja pienen napautus tuohon, niin pitäisi irrota. Eli tämä kytkihän toimii niin, että täällä on kolme kappaletta, tässä mallissa on kolme kappaletta tällaista laakeria, tällaista kovaa sylinteriä. Tosin tämä nyt ei ehkä ole kaikista kovinta, koska tämä on aika paljon kulunut. Mutta sen pitäisi olla niin kuin kohtalaisen kovaa. Ja sitten täällä se on tällaisessa hahlossa, joka on pikkasen kapeampi täältä päästä kuin tuolta päästä. Elikkä tämä kun pyörii tähän suuntaan, niin täällä on tollainen pieni tappi, mikä työntyy jousen varassa tuolta. Ja se näissä kahdessa se tappi on tuolla mennyt jumiin. Se on kyllä tuolla paikallaan, mutta se ei tule ulos. Ja sen takia tämä ei ole ottanut. Ja se kun työntää sen tänne reunaan, ja tää vielä pyörii niin kuin tähän suuntaan, niin se jumittaa nämä kolme. Se niin kuin kiilaa sen tämän reunan ja ton keskiosan väliin, jolloin tää menee niin kuin jämäkäksi, se ei enää pääse pyörimään vapaasti. Mutta heti kun se lähtee pyörimään, tää ulkokehä niin kuin kovempaa, niin tää pyörimissuunta tulee niin kuin tähän toiseen suuntaan ja nämä pääsee tuolta vähän kauemmaksi, jolloin siellä on enemmän tilaa tähän reunoilla, niin tää pääsee pyöriin vapaasti. Mutta tää osa meidän pitää vaihtaa, niin sit me varmasti saadaan pelaamaan tää. Tää kytki. Näköjään tämä uusi kytkin on vähän eri mallinen. Eli tämä toimii ihan samalla viisi, eli toiseen suuntaan tämä antaa niin kuin tämän keskiosan pyöriä vapaasti,
toiseen suuntaan se tarraa kiinni. Ja tässä on nyt sitten vähän useampi noita hammastuksia, mitkä sitten tarraa tuohon keskiosaan kiinni, kun tuossa oli vain 3. Tämä pitäisi varmastikin toimia paljon paremmin. Nyt tulikin ongelma eteen. Tämä uusi laakeri on aika paljon pienempi kuin mitä tämä halkasija on. Eli joko tämän joutuu koneistamaan tämän pinnan pienemmäksi tuossa sorvissa, tai sitten me joudutaan toi vanha laakeri niputtamaan kasaan. Eli nyt mä kasaankin tämän takaisin tämän vanhan, kaivon tuolta laatikosta uudet jouset. Täällä yksi jousi oli jo, tää on ihan niinku paloina. Tää yksi voisi olla mennä vielä. Mut mä nyt vaihdan senkin tähän uuteen, niin sinne ainakin kaikki on uusia ja pitäisi toimia ihan niin kuin kuuluukin. No niin, nyt alkaisi olla paketti kasassa. Enää tästä puuttuu akku tuolta penkin alta, mutta mä luulen, että me ensimmäiseen starttiin niin koitetaan kaapeleiden kanssa. Nyt vaan pitää pikkasen tätä lattiaa tyhjentää, että mahtuu pyörimään. Eli vähän raivausta ja sitten apukaapeleilla koitetaan lähteekö startti pyörimään. No niin, nyt meillä on akkukaapelit kiinni, akku on tuossa lattialla. Testasin, että vaihde on vapaalla, eli tämä pystyy työntelemään eteen taaksepäin. Se ei lähde hyökkäämään siinä kohtaa, kun lyödään virtaa päälle. Ja tämä kokeilee, niin töötti pelaa, eli virtaa tulee ainakin sinne. Valot syttyy. Vilkun
piipperi toimii, mutta vilkut ei pelaa. Pelaako jarruvalo? Sekään ei pelaa. Tuli sinne takavaloon. Ei sinne tule minkäännäköistä eloa sinne. Sitten pitäisi miettiä. Laitetaan tuosta nyt ainakin ensiksi tuo bensahana auki. Onkohan tää minkäännäköistä painetta tankissa. Aika kuivan näköinen on. Sinne tarvii vähän lisää ainetta. Mut kokeillaan, saataisko me tuota starttia pyörimään. Ja riittää virta vielä. Akku on vähän tyhjä. Annetaan se hetken aikaa vielä lataantua lisää ja katsotaan sitten uudestaan. Selvästikään nyt uudet vieterit tuohon startin vapaakytkimeen, niin ei tuonut sitä lopputulosta, mitä haettiin. Tässä kohtaa meillä ei enää oikeastaan ole vaihtoehtoa muuta kuin tyrkätä tämä takaisin sisälle ja purkaa tuo vielä uudestaan auki. Tai sitten otan tämän projektin joku muu kerta vähän jatkoa ja tyrkkää tämän tuonne nurkan taakse odottamaan vähän parempia aikoja ja uusia osia. Mutta tosiaan tästä on tulossa varmasti tuossa kevään aikana vähän jatkoa. Mä en tällaisenään tällä oikein tee mitään, mulla ei oikein tilaa ajella. Mutta tää on oikein hyvä lähtökohta yhteen toiseen projektiin, johonka tarvitaan sitten vähän lisää osia. Todennäköisesti jonkunnäköinen lasten ajattava akkuauto. Katsotaan minkälainen tästä lopuperin sitten tulee. Mutta me jatketaan ensi viikolla muissa hommissa. Pysykäähän terveinä ja oikein hyvää uutta vuotta. Se on moro! No niin, pientä edittiä vielä. Elikkä se ei nyt lähtenyt tällä
tällä pelkistää näiden jousien paikkaamisella. Niin meni sitten tilaamaan, tää on tuo vanha, niin tilasin tällaisen uuden, missä on pikkasen pienempi tää keskiö. Niin tää kävi suoraan tuohon paikalle. Ja me saadaan sillä toi startti pelaamaan. Elikkä mulla nyt jää enää vanhat osat nyt ylimääräiseksi, mutta ei voi minkään. Toivottavasti tällaiset lähtee skulaamaan.